Siis tää jos mikä on legendaarisin ikinä, eli siis mä oon menossa huomenna, tänään on perjantai, niin huomenna katsomaan Robinin keikkaa Joensuuhun. Ja siis syy miksi tää on niin legendaarista on se, että mä yläasteella olin ihan järkyttävän iso Robin-fani. Mä niinku oikeesti ajattelin, että musta yli tulee joku päivä sen joku tyttöystävä. Ja totta kai mä otan teidät mukaan. Tällä hetkellä mä teen vaan iltajuttuja. Mä ajattelin, että mä pakkaan vasta huomenna. Toi aine, mitä mä laitoin äsken mun päähän, on siis sellainen aine, mikä luuheuttaa hiuksia tosi paljon. Mut sit se tekee niistä vähän hassun tuntuset. Mä kuvaan huomenna enemmän meidän matkasta. Tän nähdään huomenna. Eli nyt on käyty onnistuneesti aamupalalla. Mun pitäis pakata. Ja kohta lähtee juna Joensuuhun. Ja Valtsu lähtee junaa Helsinkiin. Mä niinku sain pakattua oikeesti ajoissa. Tää on tosi outoa, koska yleensä mulla tulee aina kiire kaiken pakkailu tollasen kaa. Mutta nyt kello on 11:30 ja mulla lähtee vähän alle tunnin päästä juna. Mä varmaan katon vaan sarjaa ja sit mä ootan, että aika kuluu. Täällä on kylmää. 1,5 astetta. Tää autokin on ihan tällainen kalikka. Mä en tiedä, pitäisikö mun mennä skrapsuttaa. Mä otin läppärin mukaan sen takia, koska mä ajattelin, että mä aion tehdä kouluhommia. Eikö tää ole ihan riittävä perustelu, että mä en tee nyt kouluhommia junassa, koska toi pöytä näyttää tolta? Jos ei tästä nyt heti käy selville, mitä tää on, niin tää on agilitya. Mä tulin junasta ja mulla on myös hirveä nälkä ja mä sain piirakkaa, mut mä olisin toivonut oikeesti vähän myös jotain suklaata, mut sitä mä en valitettavasti saanut. Meillä on täällä kauhean valmistautuminen illan keikkaa, me kuunnellaan Robinia ja sit me ollaan vaihdettu varmaan joku 5 kertaa vaatteet, mutta me aletaan olemaan aika valmiit. Ja mä unohdin mulla kun kotiin, mutta onneksi mä sain Neelt lainaa. Ja täällä on kauhean kylmä, onneksi me otin toppatakin mukaan ja eka me mennään Neon kaverille ja sit me ajateltiin, että me lähdetään Venniin. Mutta siis täällä Vennissä on niin täyttä, niin me lähdetään jonnekin muualle. Tää paikka, mihin me mennään, on siis Bebop, ja täälläkin on niin, täällä on taas niin tyhjää, niin ei me tännekään jäädä. Ja tää nyt on vähän outoa, mutta me tullaan Burger Kingiin, meillä on kuitenkin vähän nälkä, ja joo, me tultiin nyt tänne hetkeksi. Sitten me käytiin nyt istuskelemaan siellä, missä me eka käytiin, mikä ei ollutkaan hyvä paikka, mutta nyt me käytiin siellä, ja nyt me ollaan matkalla illan päätapahtumaan, eli Robinin keikalle. Ja muistakaa aina ottaa narikkalapusta kuva, niin se ei katoa. Nyt me vaan odotetaan täällä tätä keikkaa. Ja me ollaan ihan tylsistyneitä, että voisiko se jo aloittaa. Tässä näkyy video, kun Robin saapuu lavalle. Ja me kuunnellaan ekana nyt vaan englanninkielistä tuotantoa, mistä me ei oltu niin iloisia. Mutta voi vitsit, kun se oikeasti lopussa alkoi soittaa noita suomalaisia kappaleita, niin se oli kyllä kivaa. Mut vaikka Robinin keikka oli pieni pettymys, niin onneksi me vedettiin tosi hyvä oma keikka. Eli me laulettiin karaokea. Tai no mä en laulanut, mutta mä olin tossa mukana fiilistelemässä, koska mä en laula. Ja me oltiin näin kauan niin mummeleita, että me tultiin kotiin joskus 2:00, eli heti ton keikan jälkeen. Ja mä nautin täällä näistä kinderpiirakkapaloista. Nää on oikeasti niin hyvää. Ja huomenta! Nyt täällä rapsutellaan vähän Rikoa, joka eilen on ahkeroinut agilitissä. Ja mä pakkailen vähän tavaroita ja sit mä lähden takas Lappeenrantaa. Ja arvatkaa 100 kertaa, että teinkö koulujuttuja junassa? No en tehnyt. Tuo äkkiä pikapikaa kotiin. Ja Lappeenranta näyttää vieläkin samalta. Täällä nyt sit leivotaan kinderpiirakkaa. Mä innostuin niin paljon, kun mä sain Neon luona. Niin. Pakko leipoa itekin. Te ette ikinä arvaa, mitä mä sain yllätykseksi Helsingistä. Tentee tällaisia herkkuja. Siis nää on ihan mun suosikit. Täällä on jotain uusia, joku jutsu ja sour strawberry. Tuli vähän tollasia litta, niin pitää ensi kerralla tehdä paksumpi taikina. Mutta tosi hyviä. Ei tietenkään yhtä hyviä kuin ne on tekemät. Ja meillä on täällä koomaushetki. Mikä kruunoutuu tietenkin tällaiseen snackseihin ja selviytyjiin, mikä on joka sunnuntai juttu. Nyt mä täällä virkkaan. Mä en varmaan ikinä tuu tekemään tätä valmiiksi, koska mä en vaan tee kaikki eri projekteja. Mutta kiitos kun katsoitte videon tänne asti.
oikeasti ihanaa. Toivottavasti me nähdään myös seuraavassa videossa. Muista tilata ja muista tykätä. Moi moi!